Tuolta Adria Twin-ryhmästä löydettiin kirjoitus tästä Isofix-kiinnitysten poistamisesta, joka poistaa myös muistaakseni 3,6 kiloa painoa. Ja koska meillä nyt ei välitöntä tarvetta Isofix-kiinnitykselle ole, niin katsotaan, miten tämä homma onnistuu. Ja Isofix-kiinnike on poissa. Se oli ihan paikkaansa pitävä vinkki, eli 6 ruuvia, ja kyllähän se sieltä pois tuli. Tuossa siis lepää 3,6 kiloa meille aivan täysin tarpeetonta tavaraa. Ai että tuli hyvä. Nyt toi istuintyyny istuu tohon ihan huomattavasti paljon paremmin. Ei törötä enää Isofix-kiinnikkeet eikä myöskään turvavyöosaset mistään. Ja käännettiin noi turvavyöt myöskin tonne taakse jemmaan. Sama homma. Ei oo ihan just tulossa matkustajia tähän kyytiin. Tää Ducaton oma liukuoven kahvahan on vähän tommonen pienehkö. Mutta tuolta Twin Owners-ryhmästä me bongattiin, että aika moni oli vaihtanut sen tollaseen isompaan, niin tehdäänpäs me sama homma. Ja tänne meillä onkin ilmestynyt roiskeläppä. Toisella puolella on roiskeläpän asennus parhaillaan menossa. Ja lukemamme mukaan, niin erityisesti tuolla toisella puolella toi roiskeläppä auttaisi pitämään sen rapun sillä tavalla paremmassa kunnossa, että sinne ei niin paljon kertyisi kaikkea roisketta ajaessa. Nämä nyt ei ollut ilmeisesti mikään kovinkaan kummonen juttu asentaa, niin laitetaan ne siihen ja katsotaan, miten ne siinä sitten pidemmän päälle toimii. Täällä on nyt roiskeläpän asennus in action. En nyt lähde kommentoimaan, kuinka haastavaa toi on. Joitakin työkaluja siinä nyt näkyy olevan tarpeellista, mutta ihan lyhyessä ajassa ne on sinne paikkansa löytäneet. Roiskeläppäasennuksien lisäksi on myös laitettu tuo lukko tuolle AdBlue-korkille. Se lukittuu tuon dieselikorkin alle somasti. Myös pakoputki maalattiin mustaksi. Ei erotu niin selvästi kuin semmonen hopeinen putki. Kuten myös harmaan veden poistoputki on mustana. Istuu paljon paremmin ja hukkuu tuonne auton alle. Ja tuohon laitettiin myös tuo muovinen tuommoinen pehmeä ränni, jota pitkin sitten tuon Truma diesellämmittimen kondenssivesi valuu tuosta auton ulkopinnan ohi, eikä valu kylkeä pitkin sitten ja likaa autoa. Ja myös pyörän kotelot suojasin kotelon suoja-aineella, koska nehän oli siis aivan suojaamattomat ja korin väriset. Nyt ne on mustat ja myös ei pomppaa silleen silmälle tuolta kun kauempaa kahtoo. Hopper on saanut peitteen. Tää on tällainen niin tuulilasin kuin sivulasienkin suojapeite. Ja tässä oli sellaiset hihnasysteemit, jotka tulee tuohon etuoveen,
Mutta koska se jäi hieman siitä vielä läpättämään, niin Amazonista löytyy tommoset lituskaiset magneetit, niin nyt muuten pysyy. Tosta koko hälytysjärjestelmästä me tehdään varmaan myöhemmin ihan erikseen video. Siitä nimittäin yksi lisäosa vielä puuttuu, mutta Titronic siis valvoo tämän ajoneuvon ovia ja ikkunoita. Me pystytään keskuslukkoa nyt käyttämään niin puhelimen apilla kuin auton omilla avaimilla kuin erillisellä hälytysjärjestelmän avaimella, mutta mikä parasta? Tämä systeemi tukee Apple Watch-kelloja ja ovet saadaan auki ja lukkoon suoraan tuosta kellotaulusta. Sehän on aivan huippua. Truma ilmastointilaitteen kaukosäädin on myöskin löytänyt paikkansa. Tässä nurkassa nyt sattuu jo valmiiksi olemaan Truma säädintä ja valopainikkeita ja keskuslukkoa, niin laitettiin se siihen nanoteipillä tosin, eli tässä on vielä mahdollisuus muuttaa mieltään, mutta tällä hetkellä niin vaikuttaisi ihan hyvälle paikalle toi. Tuossahan oli ton garagen ja tämän asuintilan välinen sellainen seinäke ja siinä oli semmoinen kippiluukku ja vieläpä porraskin, mutta siinä kävi sillä tavalla, että mehän purettiin se siitä pois. Tuohon väliin tulee nyt sitten verkko ja tämän päivän projektina myöskin me löydettiin UK:n Amazonista sellainen jakkara, joka kätkee sisäänsä roskiksen, niin me korvataan se built-in rappu nyt meidän omalla ratkaisulla sitten. Nyt on tosiaan tuolla tuo verkkokin jo paikallaan. Tuo meidän vesikannu pääsee myöskin tonne takaosaan. Sille on löydetty sieltä paikka. Ja kunhan toi meidän rappuroskis on kuivunut ja siihen on vedetty huopaa päälle, niin katsotaan miten se sitten istuu. Sehän tulee tuohon paikalle, missä tuo vesisaavi tällä hetkellä kököttää. Tässä on nyt sitten tämä meidän yhdistetty jakkara sekä roskis. Siinä on tehty sellainen toimenpide, että toi kansi on saanut mustaa maalia pintaan. Hän oli siis voimakkaan kirkkaan keltainen. Ja tohon päälliosaan sitten laitamme vielä liimalla kiinni huopaa. Ja jätetään siihen tuohon kantokahvalle paikka, niin katsotaan, miten tämä ratkaisu toimii sitten käytännössä. Tämä meidän yhdistetty rappu ja roskis on nyt valmis. Elikkä tämähän on erittäin kätevä kapistus. Tuo luukku vetää sisäänsä meidän 6 litran roskiksen ja menevä sinne vielä tyhjiä roskapussejakin tollanen rulla. Tämä kansi on ensin maalattu, sitten siihen on laitettu huopaa ja vielä kun pannaan tosta toi solki kiinni, niin ei muuta kuin kantoa, jos tarvitsee siirtää johonkin. Kaikenlaista noiden klipsien irrottamiseen on yritetty ja nyt näyttää siltä, että ratkaisu löytyy keittiöstä. Näytäpä Sami, miten se lähtee. Ensin sitä niin kuin pitää tolleen painaa ulkokehää ja sitten hirvittävällä kärsivällisyydellä, niin kun tää saa tommosen terävän keittiöveitsen tarttumaan, niin sieltähän se tulee. No, yksi niistä tulpista jouduttiin uhraamaan. Hän ei lähtenyt millään, mutta paneeli kuitenkin saatiin pois. Nyt sinne päästään käsiksi ja tässä on ilmeisesti jonkunnäköinen rekisterikilven valojen vaihto-operaatio. Tarkoituksena siis olisi vaihtaa noitten hehkulankapolttimoiden tilalle lediset. No, kun ne nyt kerran meni ihan kohtuudella noin ledipolttimot tonne paikalleen, niin tässä näköjään sitten ruvettiin laittamaan mieleisekseen
Eristematto. Oliko minkälainen kokemus toi Fiatin valotekniikan käsittely? No ei ihan paras ole mitä on nähnyt.